out to go rock some drums. Yeah, that's totally what we just did. This is our main instrument. I'm gonna be playing this. This is a bottle. Okay. Let's get the business. Yeah. Let's get the business. No, mä se en tuo ihan samasta. Se on nyt. Let's get to business. Business time. Mä kelasin, pitäisikö mun ottaa penkki? Mä kelasin kumminkin, että se on tyhmä, että se on jätä. Tässä on mulle tullut sen. Mä jätin sen kun tietoisesti sinne. Ai niin, kun sä kelasit varmaan mulle sinne. Mitä? Ois pitänyt hakea kaljaa. Ei vittu! Ai mun noin suun, mä katson tossa oli jo koko ajan ollut noin saappaat tossa. Rumpujankkana! Mä et minukään. Aika alhaa. Miksei tää mee? Meni. This program is sponsored by Free Rate Ass! Does it taste like it? It doesn't taste like ass. That's some shitty cola. It doesn't taste like ass. Nyt ylös siitä! Mitä? Oho! Get up from there. Get up now. Hyvä vittu mitkä mällit suus. Okay. Hyvä vittu mitkä mällit suus. Yeah, let's get a better view on this action. No kai ne. No, tää koko huoneen saa, kun tuntuu kassia tätä. This whole room smells of shitty old beer because this bag, plastic bag was full of shitty old beer. I think that explains why it smells like shitty old beer here. Yeah, I mentioned this man. We don't play drums with sticks, we play drums with hammers. And weights. I got. So we got this old Soviet snare stand from Soviet Russia. In Soviet Russia, snare stands fuck you. Yeah. Give me a ride now! Vittu tää on paska. Hah? Tää on paska. Ai pasko ne? Niin. En paska! Ai paskanen, niin on. Ei vaan paska. Tää, no mitä helvettiä? Mikä helvetti? Vittu on mun jahto. Ole vittu kunnolla nytti. No vittu on mun. Älä vittuile mulle! Saatana rumpuu. Oh, vittas! No niin, nyt. Vittu tää on homoa. Mä luulen, että ne kuuluu olla tolleen. Koska nehän tulee silloin ihan sivutta, kun sulla on tolleen sille niinku just tolleen, kun ne on nyt. Jos sä pidät niitä tolleen. Aaaah! Kato, kun molemmat kaartaa toiseen päin, niin ne tulee ihan vitu vähän. Eikö niin? En mä tiiä. Sä voit, että sulla on ollut vitusti klappia siinä, kun sä on ymmärsäri. Ei, kun mä fiksasin ne silloin, kun mulla oli ollut eikä väärinpäin. Ja sit mä älysin, miten ne sai vitu oikeinpäin. Kyllä, et ei ollut mitään vitu väliä. Eikö se oo? On. Joo, on se. Niin on, eikö se oo? Joo. Niin se on se. Keep on rockin' in the free world! Bingo, motherfucker! Oh. What the fuck?
tyyliin. Wait. No nyt se on silleen, kun ottaa löysiä, niin sitä... Vittu opettele soittaa sit! Soita nyt. Joo. Yes! You just gotta work your accuracy. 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 You need to get some heat rating. Onks tää nyt kallella? Tää en mä tiedä, ne riippuu. No, se on ihan hyvä tos. Tuliks sä riippuu? Kiitos neuvoista, Rusle. Mikä on nippu sinne? Aa! Siis, emmekö sä sieltä?